Ja hyvää iltaa kaikille. Viime Praeconissa tapasimmekin Kalevala 3000 nimisen Skifi-sarjakuva-epoksen parissa. Meillä oli julkkarit tuolloin ja tulinkin tänne kertomaan tällä kertaa, mitä Mustaritari-kustannukselle on kuulunut sen jälkeen, kun Kalevala 3000 lähestulkoon loppuun myytiin yhdessä illassa. Mustaritari-kustannukselta tulee säännöllisesti kevytmetallilehteä. Numerot 11 ja 12 ovat ilmestyneet edellisen Praeconin jälkeen. Teemana numerossa 11 on Lisko sarjakuvissa sekä novelleissa, sekä numerossa 12 avaruus tai robotit. Lisäksi viime vuoden lopuilla ilmestyi Kersantti Napalm 30 vuotta juhlajulkaisu Salatut elämät. Tässä sarjakuvan novellikokoelmassa on mukana sekä hivenen klassisempaa että aivan tuoretta Kersantti Napalm-teosta Suomen kovimmilta sarjakuvan tekijöiltä, koska onhan Kersantti Napalm kuitenkin Suomen kovin amerikkalainen supersankari. Teos on osittain väreissä, osittain mustavalkea. Mukana on taidetta muun muassa Markus Tukkuraiselta, Petri Hiltuselta, Mikael Mäkiseltä, Anssi Rauhalalta, Reimo Mäkiseltä sekä Euroopan vahvistukselta Maximilian Mayerilta. Ja teos jää jännästi cliffhangeriin. Mukana on seuraavan tarinakokonaisuuden ensimmäinen osuus Tuomas Koivurinteeltä. Tätä löytyy ainakin Mustaritari-kustannuksen verkkokaupasta sekä, kuten muitakin edellisiä teoksia, löytyy Pelikryptan hyllystä. Pelikryptahan on itse asiassa ainoa porilainen kivijalkakauppa, josta löytyy näin mahtava kokoelma erilaisia paikallisia sarjakuvateoksia. Näiden lisäksi tulin kertomaan Mikael Mäkisen päiväkirjani sarjakuvasta. Tämä kyseinen teoshan on Mäkisen lähes tuntemattomuudesta sarjakuvamaailman tähteyteen nostanut teos, jossa hän kertoo omakohtaista kokemustaan taistelusta masennusta sekä ninjoja vastaan. Tämä teos on neliosainen. Ensimmäiset 2 osaa ovat jo ilmestyneet. Ykkösosa ilmestyi Tampere-kuplissa, kakkososa Porin sarjakuvafestivaaleilla Poriconissa, kolmososa on tulossa nyt Helsingin sarjakuvafestivaaleilla ja nelososa ilmestyy Oulun sarjakuvafestivaaleille. Eli kyseessä jatkokertomus Mikael Mäkisen omasta itse koetusta elämästä. Ja tämä teoshan lähti liikkeelle joukkorahoituskampanjan kautta, eli Mäkinen sai hyvin laajan kannatuksen suurelta yleisöltä, eli tämä on demokraattinen teos, voisiko sanoa. Tässä on Suomen ennätysmäärä eri tekijöiden kansikuvia myöskin, eli ykkösosassa on Mäkisen kantta sekä muun muassa kun sen löydän, niin maestro Petri Hiltusen kantta ja Taviskantta saa 10 ja Hiltuskantta 2/5. Näin. Eli näitä mahtavia teoksia löytyy sekä Sotakirjastolta että Pelikryptasta. Eli näkemisiin.